First of all, I have to say that one of the benefits that this win in the Cup gave was exactly what you said. So it wasn't only about the trophy itself, but to give a boost to the team for the league, because we have to be honest, we didn't start in the right way. Today, I think we've shown that what we achieved in the Cup wasn't a coincidence. As you said, we were commanding, even, of course, in some moments we should keep the ball better, especially in the last part of the game when they remain in 10. But I have to say well done to the players, because to come here on this pitch is never easy to get points. And I'm happy in the way we react after the missed penalty, because in that moment, you know, psychologically can affect the team. We kept playing our football. We tried to exploit the space that Helsinki gave us, and we scored a good goal, because it was a great combination with the players. We were very tight defensively. We didn't give any chances. Maybe I remember one half a chance in the second half when Artur Hoskonen made a tackle in the box, but this is something you can concede away, you know, to any team. So I'm more than happy with the 3 points, of course, and congratulations to my players. Yeah. In the end of the game, I watched you carefully, and I think that you were very close to nervous breakdown. No, it's my way to leave the games. I'm Latin, and sometimes I can't control my emotions very well. It's about trying to give the players right word, and sometimes because they can't hear me, I scream. But it was just I was not nervous, but I was trying to tell the players that in that moment we should try to keep the ball more, because there was the space to keep it, and sometimes we try to force the play forward with no reason, because in that moment it's about killing the time and the game by keeping the ball. But I can understand in this moment the players are not so, let's say, relaxed when they have to play, because when you are in this position on the table, is sometimes difficult. But again, I wasn't on a brink of a nervous breakdown, to be honest. Sometimes I do it on purpose, just to live my passion in this way. But again, nothing to say. Well done to the players. They did everything to win this game, and we got it. Yeah. You got two local Seinäjoki players. Tero Mäntylä was suspended today, but Penny, he was doing fine. Yes. I'm happy with all the players. I don't want to single out one player. Of course, you mentioned Tero, Mäntylä and Teemu, because they are from this area. They are fantastic professionals, very good players, and I'm happy to there with me and with like all the other players. No joo, tässä on vahvat tunteet vähän pinnassa meidän peliesityksestä, koska se ei ollut niinku siellä päinkään, miten me tähän valmistauduttiin. Se ei vaan ollut niinku kotiyleisön edessä, niin se ei ole riittävän aktiivista, se ei ole riittävän nopeaa. Ja me ei olla vaarallisia, me ei olla tarpeeksi vaarallisia yksinkertaisesti meidän hyökkäyspäässä. Se tässä nyt tällä hetkellä niinku aika kovasti jurppii ja häiritsee. Että me valmistauduttiin tähän tämän päivän matsiin hyvin. Meillä oli hyviä valmisteluja, hyvä drive treeneissä, mutta meidän ulosmittaus niin kuin matseissa tällä hetkellä niin kuin ei vaan tapahdu niin ihan satasella, että me päästäisiin niin kuin ihan sinne tappiin, miten tuo joukko on treenannut ja mitä ne näyttää niin kuin treeneissä, niin me ei saada ulosmitattua sitä nyt niin kuin matseissa. Ja meillä on tosi tiukan analyysin paikka niin kuin pelaajien kanssa ja staffin kanssa, kaikki me yhdessä. Samassa veneessä ollaan, niin meillä on tosi tiukan analysoinnin ja keskustelun paikka, että niin kuin, no, mistä se johtuu.
No joo, itse pelistä, niin se nyt ei suurta jalkapalloilusta niin juhlaa oikeastaan ollut kummaltakaan joukkueelta. Että se ei niin kuin kovin häviä jalkapalloottelu. Ottelu kyllä mun mielestä ollut, mutta että kaikenlaisia tapahtumia siellä oli. Valitettavasti mustojen takareisi, mitä kunto otettiin tässä tauon aikana, ei valitettavasti kestänyt. Harmillinen juttu vaihtaa jo pelaaja pois ensimmäisellä puoliajalla. No tietysti totta kai Valeksen loukkaantuminen sen jälkeen, kun ollaan tehty kaikki kolme vaihtoa jo muutama minuutti siitä. Vales loukkaantui todennäköisesti erittäin pahasti. Edessä on kyllä varmasti aika pitkä poissaolo. Ja eihän me niinku näitä tarvittaisi tällä hetkellä niinku yhtikäs lisää tässä meidän tilanteessa. Että kyllä me tarvittaisiin päinvastoin niinku koko meidän niinku pelaajaryhmä niinku kaikki meidän käyttöön. Mutta valitettavasti tällä hetkellä niinku tuntuu siltä, että pelillisesti meitä koetellaan, tuloksellisesti meitä koetellaan ja sitten vielä kolmantena siinä komeasti päälle, niin loukkaantumisten muodossa meitä kyllä koetellaan. Taisi mennä parikymmentä minuuttia alivoimalla, mutta se ei oikeastaan näin kenttäpelissä näy, että ei ainakaan pelaajia yrityksen puutteesta voi syyttää. Ei missä tapauksessa, pelaajat yritti kaikkensa ja yhden vajalla tosiaan, niin ei se tietysti mitään helppoa ollut. Ei me siinä nyt tietysti mitään kovin kummosia myöskään niin kuin sinne hyökkäyspäähän kyllä pystytty sinänsä luomaan. Mutta että joo, kyllä se haastavaa oli tässä meidän tilanteessa muutenkin, niin odotetulla tavalla kun ei ole mennyt, niin totta kai niin se teki tuon vielä raskaammaksi tänään.